Moi. Aidan kanssa ollaan nyt taas metsässä pitkästä aikaa, tai oikeastaan pitkästä aikaa videoijan muutamasta päivästä. Muutama päivä jäänyt videoimatta, siis itse ollaan joka päivä täällä metsässä monta kertaa. Aidalla on täällä nykyisin homma. Sillä on nimittäin 3 hiirenraatoa, joita se on pyytänyt. Pitääpä se vähän vaihtaa rukkasia toiseen käteen. Ei täällä kyllä mitään hanskoja tarvii, mutta välillä tarvii, kun oltiin tuolla tallia tekemässä välillä. Joo, niin täällä on hiirenraatoja. Ne on ollut monta päivää ja Aila siirtelee näitä aina. Hiirenraato 1, 2 ja 3 on näkyy suussa justiinsa. Niin, Aila siirtelee niitä aina parempiin paikkoihin. Niin. Pitäisikö se piilottaa vai ei? Ei tiedä. Siinä on pissiä siinä vieressä kyllä jos. Tämä metsä se on Ailalle niin rakas. Täällä on 10 astetta pakkasta. Että sillä tavalla raikas ilma. Me on oltu tässä ulkona jo. Pitkä kotvanen on oltu ulkona Aaliuskan kanssa. Metsä on tämmöisessä kovassa hangassa nyt. Ei ole hirveästi puissa lunta. Se on välillä tippu se lumi, kun meni suojan puolelle, mutta nyt se yllättäen eilen illalla sitten pakastui ihan kunnolla. Olisiko ollut jotain vajaa 15 yöllä? Yöllä sitä pakkasta. Puut odottaa jo kevättä. Jollain tavalla on kevät mielessä. Niin kuin vaikka semmonen, kun tuossa hangessa on tommosia reikiä, niin se tuntuu jo keväältä. Tämä on niin mukavaa Ailan mielestä tämä homma, että pitää käydä monta kertaa päivässä nämä hiiret katsomassa. Ne on niin hyviä. 3 hiirtä se silloin pyyti kertaheitolle ja tänne se ne kuskas. Silloin kun se hiiriepisodi sattui. Minun pitäisi kyllä päästä Ailan ohi siusta. Ehkä pitäisi tai ehkä ei. Eihän tässä nyt niin kiire ole. Pyykinpessuun pitää mennä ja täällä on vähän ompelimalla katselemassa sen jälkeen. En tiedä mikä se ailaa tänne metsään vettä oikein. Onko se nämä puut ja metsän tunnelma? Pieni metsä, se on se oma metsä. Sehän se vettä, kun se on se omaa metsä. Kuulehan neitokainen. Annapas mie meen tästä ohi siusta. Täällä ei ihminen voi oikeastaan kävellä, eikä paljon koirakaan muualla kuin tässä hangen, mitenkä se nyt sanotaan, polulla. Siis hangelle ei pidä mennä kävelemään. Senat menee sekaisin. Mulla menee aika helposti aina sanat sekaisin. Vähän on semmoinen lukihäiriö aina ollut. Että menee sanat sekaisin, etenkin kirjoittaa siellä lukiessa. Mutta puheessakin se johtuu osittain myös migreenistä. Koska mullakin on migreeni tosi usein. Niin yksen semmoinen ennakkoire on se, että joskus oikein pahanakin, että ei pysty puhumaan kunnolla. Niin kuin, ei vaan saa sanoja, ei löyvä sanoja. On jotenkin tosi raskasta puhua. Joskus töissä se oli häiritsevää, jos oli joku vaikka joku palaveri ja muu ja olisi pitänyt puhua. Ja tuntuu, että menee kyllä siis niin ajatus ja sanat sekaisin, että tosi vaikea. Mutta se on semmoista. Eipä tuo enää haittaa. Mitä nyt teitä kuulijoita saattaa haitata, mutta mikä sinä kun sen tietää.
jokiuoma on ihan lumen peitossa. Kyllä se sieltä tulee. Eikö tuossa on muuten pieni tommonen? Ui, kun tänne vois kävellä. Se on niin älyttömän upottava. Koira ilmeisesti on tuonne kävellyt. Vai onko se ihan mennyt tuolle? Kyllä siellä pieni tollanen jälki on. Olisiko se silloin vähän ollut, kun oli sitä suojakeliä? Niin pientä virtauksen tapaista. En tiedä, voisiko se olla. Kyllä se varmaan jäässä on. Mutta siellä alla saattaa olla pientä virtausta. Hei, sieltä tullaan, sieltä tullaan. Mutta taittaa virta loppu kohta. Taittaa kuule meitä kohta virta loppu, 5% näyttö. Se aina pimenee tää näyttö. Siinä vaiheessa elää mene sinne, kun sieltä pääse pois. Ei, minä en usko. Minä en usko, minunhan pitää käydä täällä. Kyllä se osittain kantaa koiraa tää lumi. Sitten kun uppo, niin se ei mennä pois päästä. Siinä on mukava kuusen alune. On siinä mukava kuusen alune. Pääse siitä tästä pois. Joko tehdään vähän. Kyllä tää jonkun verran kovaa on. Puut talviasuissansa. Ne on kauniita. Kyllähän talvi on silleen raikas ja kaunis sillä tavalla, mutta kyllähän kesä lämpöinen on kaiken parasta. Kevätkin sitten. Se on ihanaa aikaa, kun kevät tulee ja saa ruveta näitä taimia ostelemaan. Ja en tiedä, tänä vuonna en tajaa paljon laittaa itse kasvamaan, kun ne menee aina pieleen. Ihan sama ostaa jonkun muun kasvattamat hyvät taimet. Ruveta itse tohelamaan niiden kanssa. Jotta sametruusia semmosia tietysti voi, ja kylvettäviä kukkia voi laittaa. Me pitää varmaan lavallekin jotain kukkia laittaa. Joo, siinäkin on monenlaista hommaa ennen kuin se lava on valmis. Jos se nyt ikinä valmiiksi tuleekaan silleen, mutta sillä tavalla valmis, että sen voi ikään kuin julkaista, avata suurelle yleisölle. Siis ei sinne mitään tansseja tule. Tulee ihan toisenlaiseen käyttöön. Toisenlaisen käyttöön. Sen näkee sitten. Tulehan sieltä, pentu. Tulehan ennen kuin jäät niihin lumiin kiinni. Tulehan mukelo. Se niin uskollisesti tullut. Se osaa kyllä tosi nätisti. Ei, se ollut tuonne se uskollisuus. Tää lähtee itse tänne päin, niin se tulee sitten. Aljusko. Mie lähden aina pyykille. Tule siihenkin pyykille, niin. Onko Anna pyykille? Näätälle aina sanotte, että Anna on pyykillä, kun näätä osaa sanoa, että Anna ja hyvää. Se oli erikoinen koira. Ja mulle se osaa sanoa, että herrää. Herrää, kun se oikein sanoo silleen R:n hassusti. Kyllä koiratkin osaa puhua ja ymmärtää. Aila ymmärtää hirmu paljon puhetta ja asioita minun kanssa ollessa just. Se ymmärtää minua tosi hyvin ja mie sitä. Niin, käy vaan siellä, käy vaan. Käy vaan, jos haluat kierroksella käydä. Käy vaan, niin. Äiti, käy pyykillä. Vai haluat, että mie ootan tässä? No mie vähän aikaa ootan, mene vaan. En mie kato sinne pääse, tässä on paha kävely. Siinä on niin kapea polku, että ei äiti siihen pysty oikein menemään. Niin, käy vaan siihen. Joo, tämmöstä tää on. Tämmöstä talvea vaan edelleen. Kai se on vähän luvannut, että helmikuussa voi ruveta lämpenemään. Jotenkin tuntuu, että voi tulla aikainen kevät.
voi hyvinkin tulla.